This is Radio Freedom. Tuulikki, tää on taivas. Tai niin kuin Urosen Aska, mun manageri ja Kaima totesi sille metrolipun tarkastaja Murakovalle, niin. Tatjana, tää on taivas. Mut tässä on nyt Krankalle, eli Granströmin Ullelle, niitä ilmaisia bilettejä ja vapaalippuja sinne seksklubi Holodnaan. Minkä takia? Kun mulla on siellä keikka puoli yhdellä työllä. Sinulla? Niin, kun nyt tehdään bisnestä. Eli käärästää käkkyrät ja käteiset, eli käässit fikkaan nyt mun fäneille. No niin. Eli muut voi tilata vaikka joku serenaadi tai hitti potpurin siellä katselukopissa. Kun Moskovas toimii nykyisin Stokiksen jälkeen toiseksi se on ulkomainen Arne Tenkanen iso pitkä fan club. Tai täällä se kertsin nimi on tietysti Dobra Huja. No niinpä tietysti, mutta miten oli ne puheet jostain alkoholin salakuljetuksesta? Kun sähän olit viikon verran tutkinta vankeudessa vai oliks kyse vaan tavallista rankemmasta matokuurista sen managerin kanssa? Kato sukka, pojat on poikia, niin kuin mun mummo vainaa sanoi. Näinkö se on. Ja sama hokee se hittisolisti henkilökohtainen sydänystävä, eli A. Uronen. Manageri. Ulkomaan asioiden erikoisasiantuntija ja kovaluokan kiertueen manageri. Kun nykyisin tällainen tavallinen hittisolisti ei tule toimeen ilman asiantuntijaa. Mikä helvetin hittisolisti? Lähinnä kai alkoholisti tai korkeintaan poskisolisti. Haista nyt perse. Sä et vaan tajuu näitä nykyisiä kuvioita, kun ainoa keikka, mitä sä heität, on kuperkeikka. Minä vaan. Ja sitäkin helvetin huonosti. No. Niin kuin Urosen Aska sanoi, kun se ei kovin korkealle näitä sun juttuja noteraa. Kai niin. Se on enempi niin kuin sitä mieltä, että business on business. No joo, mutta tää on nyt suora lähetys, eli osa 2 Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman operaatio Barbarossa spektaakkelista. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tällä hetkellä nuokumme enemmän tai vähemmän linja-autossa jossain Moskovan ja Moroskinin välillä, eli kiskojen sijasta alla kiitää nyt maantie, tosin keliolosuhteet ovat niin kehnot, että ensimmäisen 10 kilometrin taittamiseen kului koko aamupäivä. Eikä tämä vauhti vielä tässäkään vaiheessa päätä huimaa. Tosin äsken tultiin alamäkeä aika villisti vinottain luisuen. Eli kuten tämä juopporetku juontajakollega Tintarellani Luuna alias Arne Tenkanen tiesi kokemuksesta kertoa. Alla taitaa olla ne niin sanotut novakovskilaiset nahkarenkaat, eli sileet seiskat. Vai mikä se oikea ammattilaistermi on tällaiselle renkaalle? No Lehtisen Raikka puhuisi varmaan poslareista, eli posliinikumeista. No Lehtisen Raikka puhuisi. Ne on vielä silemmät kuin Fimsikarilla. Mistä mulle tulikin mieleen, onko se matkajämäntä tai maamuska Lompsa Loponen hereillä? Tarja nukkuu varmaan. Urosen Aska lähetti sille tämän putkikassallisen likapyykkiin niin kuin pestämässä. Oi niin. Tarja! Täällä on näitä Urosen Askan kokkareisiin kalsareet koko kassillinen. Haluutsä sinne tän väkin? Älä nyt hyvä ihminen huuda, kun täällä on bussi täynnä väsyneitä ihmisiä. Tää anna Tarja nyt nukkua edes puoli tuntia ennen kuin tullaan sinne seuraavalle pysähdyspaikalle. Eli se on sit se Mosna ja Metalogurskin teräsulattamon pysäkki valtatie 5 varrella. Eli aletaan olla joku esikaupunkialueella. Siikas sunka. Tossa mainoksessa on just se sama Friedu, kenen mä tarvittiin yösiä Urosen Askan bänissä. Eli tää on just se tamaa. Joo, no mua ei kiinnosta yhtään, että teidän kimppahoidot. Että anna mulle siitä Moskavska ja Gazetasta vaikka ne urheilusivut luettavaksi. Tai jos nyt ei luettavaksi, niin katsotaan vaikka teitä kuvia, kun tää on venäjänkielinen sanomalehti näin. Tää Kimma kertoi, että sillä on Stadissakin nykyisin kämppä. Tai Snadiluukku Merikadulla. Vähän alle 400 neliöä ja siellä on uima-allaskin, vaikka se on ylinkerros. Vai niin. Akriitsi. Perse. Ljubim. Pimppi. Viljunkka. Kikkeli. Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman oma venäjän kielen kurssi, eli operaatio Barbarossa, 14. helmikuuta alkaen. Hyppää kylmään kyytiin, kun asialla ovat tällä kertaa miehet. Maskottina on mattaemäntä ja mannekiini Tarja Loponjenka. Mihin katosivat miljardien arvoiset mineraalit? Mistä on pienet mafiapojat tehty? Mitä maksaa märkärätti Moskovan torilla? Entä eremmitaasin taideaarteet? Sortuuko Kremlin muurit, kun Radiomafian koe-eläinpuistoporukka panee parastaan? Operaatio Barbarossa vain tällä kanavalla lauantai-iltaisin 14. ja 21. helmikuuta kello 18 alkaen. Ja toivotut uusinnat keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Galavotsi. Kulli. Nujudai. Tissit. Cheshne. Naida. Panna lihaa piiloon.
Siis joo, mut tää tukkikuli tai maahamela voisi siis vähän kyllä opetella niitä käytöstapoja. Ei, kun ihan iisisti. Ei tunnu erityisen kivalta, kun kylmä käsivarsi seikkailee mun sukkiksissa. Sori vaan, hei. Mut se ei ollut kyllä mikään kylmä käsivarsi. Joo, kyllä. Perkele, kun sun pakarat oli niin houkutteleva rivosti pystyssä kuin koripallopuolella. Et pakko mun oli pikkasen pelleillä. Koripallopuolikkaat! Siis meinaat sä, et nää on niinku yhtä näppyläiset vai? Siis jumalauta, jossa runkku vie hiplaat mua, niin mä lainaan Annet niitä oksasaksia ja nipsa sen nakin poikki niin, että napsaa. Hei, nyt mä oon ihan tosissani. Anna nyt se nakki piiloon. Okay. Tietysti kun just mä näin ihanaa untomis yhden nimeltä mainitsemattoman mies Mannekinin kanssa käveltiin niinku auringonlaskun aikaan alastomina uimarannalla. Ja tää mun salainen ihastukseni tietysti ehdotti ihan muina miehinä mutkattomasti, että sopisko sutturaalle pieni pystypano. Eli jos sen on mä, niin sit se oli sun salainen ihastus, on tietysti toi polvi. Kuulit sä, Kulli Olli? Tarja on nähnyt susta just joku märän unemista, ylsit ne biitsinä ilman bikineä. No mä en yläosaa riisu yleensä rakastellessa, kun se on niin revon näköistä rynkytys, kun riipparit heiluu hässä. Et luultavasti se on ollut joku toinen tumppu. No niin, tuli selväks sekin. Mä en tarjaa uskaltais koskea kuin pitkällä kepillä. Hei. Hei, mut nyt on edes tsekata täs tykeeni. Mikä sulla soi siellä? Biisi täältä M-radion kanavalla. M-radio, anna mä kuuntele vähän. Kun täältä ois tulos venäläinen versio Creedence hitistä Up Around the Bend, mikä oli aika iso hitti mun nuoruudessa. Anaskin Tarja muistaa täs venkipalan, vai mitä? Niin kuin näyttäisi, nyt on molemmat takarenkaat puhki, eli Koskovin Kolja taitaa meidän matkaopas ja tulkki sai sen toivomansa tupakkatauon, ja tää on varmaan pidempi breikki kuin se viime kertainen pysähdys, kun milisit hätisteli meidät hevon vittuun sieltä Murajärven moottoritieltä. Niin kun sulle sen kertoilla toisin ja sanoin kuvailla koko tapauksen, kun oli meneillä joku riita tai kukapa tietää kenties välien selvittely kahden, ehkä kolmen rikollisjoukon ja erikoisiskuryhmän välillä. Niin siellä Murajärnassa, joo kyllä. Kyllä, ettei ollut millään muotoa viisasta vainenkaan toivottavaa Tienposkessa, vaan kaikessa rauhassa tupakoida tai kärrytellä kuoslaa, eikä edes maarimahuakaan. Kuoslaa? Koska ympärillä oli melkoinen joukko, ehkä oikein monta milisiä. Olihan siellä 10 aina. Yhdessä hetkessä voit olla vainaa, kun väärässä kuonossa seisomaan saatu sätkäsuussa. Kyllä. Et ehkä oli vain onni myötä. Jos veda odin dobroi moji, intergalaktika kak drevoi zadurn. Eli nyt ollaan pysähtyneenä melko tyypillisen venäläiskylän laitimaisten rakennusten lähelle ja jotain hyvin kaunista tässä lohduttomassa ja jo moneen kertaan aiemmin nähdyssä maisemassa kuitenkin on ehkä puurteiset puut ja yli 300 metriä korkeiden teräspylväiden varaan pingotetut voimajohtolinjat Vosnan ydinjätteen polttolaitoksen pahamaineisesta reaktori 14 Moskovaan ja sen moniin esikaupunkeihin luovat ikään kuin kehykset tälle kertomukselle kylästä, jonka aika unohti, kuten näitä näkymiä kuvaa keskushallinnon demokratisointikomitean tukirahaston sponsoroima runoilijalupaus Vitja Vorokin. Kylmä teräs, johon kieli tarttuu, kun nälkäisenä kokemaan hamuan huulillani elämän nektaria. Vaikka minua varoitettiin kuulemasta kaikkea, merkitsemästä muistiin, mistä huure ja jäinen hyhmä, talvi ja tulipalo pakkaset saapuvat Moskovaan ja saartavat kaupungin jälleen kerran. Samaa aihetta visualisoi myös pari viikkoa sitten Venäjän Euroviisukarsinoissa karsiutunut Moscow Nights-kipale, minkä tällä kertaa tulkitsee liepovalainen laulu- ja soitinyhtye Akryyli. Viikko sitten kuulimme saman laulun lähes samanlaisena sovituksena, mutta sillä erolla, että esittäjänä oli tuolloin Moskovan Mafiaradion soittolistan ehdoton ykkösnimi yli 90 kappaleella. Pikku laululintunen Chirbuye Titichka alias Anjushka, jonka kolme siskoa Liuda, Natasha ja Nina toimivat tätä nykyään nimenomaan tämän Akryl-yhtyeen solisteina. Aka kus me kokku saame? Minun nimi on Ann Andreas. Mis teidän nimi on? Ai mun nimi vai? No mä oon Tenkanen, taistelulentäjä Arne Tenkanen. Niin kuin mun piti esitellä, hei sulle tää meidän eestiläinen erityisavustaja Andreas. Mä valitettavasti unohdin. Kas te löiksite taha pöölle, hea väliaara arvata, kes olet aga Kulli Olli, kes Tenkanen hän olet. Aprikoosakva viit. Niin, akoviittipullon kiitos. Kes alu Olli tera hakliha kökku arman jak.
Kaitse sherry puljong ja kapa chok souffle. Kyllä, kyllä. Väikse mannitupa joomapool rahtu viinapoodis, kes haige munapuuter. Munapuuteri? Jaa, aga kalapallit. Kalapallit? Kas no. Praegu töötsemine roomaliha luksus, aga luksus. Telefonnumber Hot Club Satisfax on 06-18-34 Pärnu Pilleriid. Ja puhelinumero. Joo, ylös. Yhe otsa bilet restaurant projekt, kes minu veli välja aga pillu lihaline Litsloora Ljubova. Väiks laulamine kökku. Olid vahva sülissäin. Kuulepas. Ja aga teitsemine teija tambur. Ma ei tea tai ma ei saa aru, aga pole viga. Eli siis Anne teki syvän vaikutuksen se tunnusmelodia tai tunnelmallinen alkumusiikki elokuvasta Lutka, mikä kertoo suomalaisen aupaartytön Teija Tambuurin seikkailusta Saarenmaalla. Ai Teija Tambuur? Joo. Onko se olevina niinku suomalainen nimi vai? Joo, jos täs mieni haajaa, et tantsule tahtoo poikasten joukkoon, hän vaikka vanhus ja liene ja liehova partainen prasniekka. Puhu sinä kuule Ollille ja näille pitää. Avot, voin ehkä sinua avittaa sen asian suhteen. Osa nyt oppia. Ei, kun meillä on nyt lainasta tää Mikko. Joo, pidätte huolta sitten. No ja Kikki tahtois löytää itselleen joku kolon. Kikki. Et kyllä tän kokoisesta kaupungista. Löytyy joku jäntystä tai karvareppu kahdelle kivalle kaverille. Nee. Eli mulle ja sulle. Ja mieluummin omat molemmille, kun mä en oo mikään urosearska. Pääsisikö tällainen tosi toveri ja Twist-kuningas vuodat 64 mukaan? Siis Twist-kuningas. Mä puhun nyt itsestäni enkä siitä urosearskasta, kun sä oot tällä hetkellä auto-ostoksilla Svetskaja kadulla. Älä perkele. Tai siellä on joku autopaitto erikoistunut varaosaliike. Aftomat sen Jono. Ja ne lupas sit 6-8 korvetesti ja hyvä hinnan, varsinkin vaihdossa. 6-8 korvetesti? Niin. Silloin tyttöystävä vissiin samaa vuosi. Joo. 6-8. Suunnilleen, mut tossa olis nyt toi Hotel Bailando, missä me oltiin Kinnosen Ilpo ja Urosen Askan kanssa toissa iltana joraamassa. Ei omaa. Ja sieltä lähti ihan kivan näköistä nahkaa kainalla sinne meidän kämpille. Ai jaa. Joo, ihan kivan näköistä. Joo, mutta nyt on vaan tietääkseni asiat ehkä ihan toisin kuin olisit toivottava. Mikä nyt? Koska nyt Bailando on poikkeavien ihmisten ja eriskummallisten ootusten oma transuklubi, missä miehet on vaan pukeutunut naisiksi, mikä on tietysti ihan okei, jos sinuisista tykkää. Ei, jos tykkää. Hyi helvetti. No ilmanko se sura ei millään meinannu aluksi viisuun niitä raappahoa. Sura? Niin. Ipe piti vielä puoliväkisin vetää ne housut alas. Vai niin. Mä olin jo siinä vaiheessa onneksi unten mailla, niin kuin mun mumma vainaa sanoi aina, kun se sammut silariuskin faijan syliin. Siis no nyt löytyy kerrankin kunnon kopottimet. Oi jumala. Mä monta vuotta etsinyt tällaisia reisipituisia muskettisoturisaappaita. Kirjat on. Se olis pikkasen pidemmät nää no korot. No niissä nyt ainakin on pitkät korot. Ja vielä tollaiset oikein niinku piikkikorot, missä on pituutta ainakin parikymmentä senttiä. Eli oikein kunnon mustat nappanahkaiset huorabootsit, mitä yleensä kai käytetään niissä sadomaso-seksileikeissä, eikä niinkään kadulla kävelykenkin. Niin siis joo, mut kato nyt näitä muita loppanoita ja lintakorkosia läskipohja lenkkareita. Siis näissä ei mitään stailia. Joo, tenkanen kenkä tää. Siis ainakaan mun silmä ei miellytä kuin nää korkkaribootsit. Sä haluut ne. Katso nyt kun nää korotkin on vielä jotain tällaista kiiltävää metallia. Kyllä. Hei, mitä sä Anni tykkää näistä saapikkaista? Eiks nää hienot? Joo, aga kui ilusene prostituut, kyllä, kes jalgas jalutus ära kortsuda kahel sandaalil, aga välga lamp. Praegu, kes on kulla tugige madam mankil, mulkude niksnaks poluestel nahka pillude ja oiga ilgia nägöne. Ai jaa, et sa oot nagu seda meelt? Joo, küll olen ehtotomasti. This is Radio Freedom. Eli Skurne ja Gomsin tavaratalon muotivaateosastolla on juuri alkamassa jokin näytös, mistä Tarja varmasti osaisi kertoa enemmän, vai osattaisiko nyt haastatella tavaratalon markkinointijohtajan Juri Ljasovia, joka on juuri palannut ulkomailta tapaamasta kansainvälisiä ystäviä. Juri kertoo, ettei Moskovan muoti poikkea tänä päivänä millään tavoin eurooppalaisesta muodista, mihin hän on käynyt tutustumassa kansainvälisten ystäviensä luona Puolassa ja Bulgariassa. Purukumista me tykkäämme ja reippaasta menosta. Minullakin on ollut nämä värikkäät asusteet ylläni viime kesästä lähtien, tosin aurinkoisina päivinä jätän karvalätsän yleensä kotiin.
is Radio Frido. Eli tavaratalon neljännessä kerroksessa toimii myös paikallinen radioasema Mafia Radio Tele Moskva, minkä ohjelmapäällikkönä juuri on toiminut jo usean viikon ajan. Ja hänellä on varma käsitys siitä, minkälainen musiikki on hyvää ja millaisesta ohjelmasta ihmiset pitävät. Meille tarjoutui oiva tilaisuus vertailla ulkomaista ohjelmatuotantoa meikäläiseen viime kesäisen Suomen vierailun yhteydessä, kun tutustuimme Pasilassa ylijohtaja Jukka Garman ja Pavel Makonjenkon vieraina teikäläiseen ohjelmatuotantoon. Ehkä se siellä toimii, mutta täällä asiat on tehtävä toisella tavalla ja uskoakseni myös ammattimaisesti. Kaikesta huolimatta toivotan seuraavan musiikkiesityksen myötä onnea ja menestystä Helsingin ja Suomen Mafiaradiolle ja koko nuorten kanavan toimelijalle joukolle ja heidän innokkaille kuuntelijoilleen ympäri Suomea. Yhteisellä asialla, kun kerran kuitenkin viime kädessä ollaan. Eli kysymys on nuorten kuuntelijoiden huomioon ottamisesta ja ihmisten välisestä tasa-arvosta ja demokratiasta, kuten laulussakin lauletaan, minkä meille nyt esittää Krokotiili Jeena, jonka nuoret radion kuuntelijat varmasti tuntevat siellä Länsi-Venäjällä tai Suomessa. Meille tarjoutui Annen ja Nikolan kanssa mahdollisuus päästä vierailemaan moskovalaiseen kotiin. Eli 27-vuotiaan lentokonemekaanikkon Anatoli Tsiukovin ja hänen 34-vuotiaan hammashoitaja vaimonsa Irina Tsiukovan kauniin pittoreskiin kaksioon Kolovinkan esikaupunkialueella, lähellä Kurnejakovin lämpövoimalaitosta ja Velkutskin sotilaslentokenttää, mistä kantautuva jatkuva jylinä kertoi karua kieltään, samoin kuin haastatteluhetkiä häirinneet ylilennot ja ilmasta kuuluvat pamaukset, kun raskaat hävittäjäkoneet ryhtyivät lentämään 6-7 kertaa ääntä nopeammin. Anatolin ja Irinan perheessä nuo tuomenlinnut tuovat kuitenkin heidän pöytään, sillä työllistäähän läheinen sotilaslentokenttä tällä hetkellä kumpaakin. Samoin kuin Irinan eversti luutnantti isää ja kapteeni äitiä sekä Anatolin koelentäjä veljeä Igoria, joka hiljattain ylennettiin luutnantiksi. Annira botatuda, jomili vedrom. Tiedän, että ammattitaitoiselle hammashoitajalle maksettaisiin muualla kenties paremmin, ja Toljakin voisi tienata tavallisena peltiseppänä esimerkiksi Kritsukin korjaamolla puolta enemmän. Mutta meille nämä tehtävät tuntuvat tärkeiltä, Irina kertoo. Здравствуйте, грязной астолички вот жирная слюна. Милстинку Василмонен я ела за колгет, я татикина за тяркия тута. Минулый нынен таки вам митатинан кукареса, кунхан рахат рейтл вот роган я русская разья, лехтен делаз максун. Яка он тело хеткела гути то есть такупы, как кукареса и лимон, пугалет кукас и палкастаны. Ну и же салон мели малым лекуденьким тяркиям пагуин, рахойла я тамалы ливки минен. Jirvina on tosin joskus maininut, että miehenä minun kuuluisi hankkia perheelle jokin menopeli, vaikka teetkö muu piti, eli moottoripolkupyörä. Itse viiden kuitenkin kotona television ohjelmat tarjonnan ääressä, niin hyvin, että joskus kuvittelen olevani mukana niissä tapahtumissa, vaikkapa seikailijasankarina tai tavallisena vakojana, kuten elokuvassa Kivän 17 hetkiä. Kutjemkan uudelleenkoulutus- ja kasvatuslaitoksen pysäkiltä pitkän matkan bussiin nousi joukko raskaasti kahleilla toisiinsa kytkettyjä nuorisorikollisia vartioineen, joita ei saanut kuvata tai haastatella, eikä se konepistoolin tai rynnäkökiväärin piippu suussa olisi muutenkaan sujunut. Vaivihkaa ujuttauduin kuitenkin parin poikaviikarin tai oikeammin kai elinkautiseen tuomitun raakalaismaisen rituaalimurhaaja Svetkovin ja hänen apurinsa Slaavan viereen, jotka hymyilivät minulle hampaatonta hymyään ryhtyessään esittelemään tatuointejaan, eli käsivarsiin kirjailtuja pitkiä nimilistoja kaverusten uhreista. Me pidämme elokuvista, etenkin toimintafilmeistä, kuten Grashaki, paholaispyövelit, jonka pääosassa esiintyvä Slovan Gaidanov esittää myös elokuvan tunnussävelmän Videnji, eli suomeksi kai nähdään.
Здравствуйте, гражданин Астолички в Жерная Злова. Докторик молодший, как регулирует за соломни, сестричка и мальчишки. Здравствуйте, Черная Злова, гражданин Астолички в Жерная Злова. Дела он кудненькин järjestettynä erilaista ohjelmaa ja aktiivista toimintaa. Eli kuten mitä? Kuten tällainen huviretki Romham Wolfinin suonakaivoksen, missä kuoli vuosina 1937-1940 yli 9000 tavallista maatyöläistä ja solhoosityöntekijää. Täällä kaivoksessa? Että siihen verrattuna pojilla on Kutjemkan kellareissa paljon paremmat ja viihtyisemmät oltavat, kuten vartijamajuri Maskin juuri kertoi. Joo, kyllä. Et kun otetaan huomioon ja ajatellaan, että täällä oli pakko painaa pitkää päivää, kyllä. Niin kyllä siinä on, kyllä, niin kyllä nyt on siinäkin mielessä aika kivat oltavat, kun tehdään töitä vain 18 tuntia. Tosin teräsulattomassa, kun tehdas on aivan vankilan vieressä. Tero Luotola tässä, Audi. Jörnimisen jälkeen toiseksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavoja Puku Vuokramo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurila. Radiomafia kiittää. Joo, mut jäät sä typykkä. Oliks se nyt Anja vai Vanja se sun nimes? Ei, mä olen Ann Räts. Niin, Anne. Niin tiedät sä, että asia on niin kuin Kurosen Arska tai se mun manageri sanoi, että niin hyviä biisejä ei osata Suomessa säveltää, että mun kannattais mitkään Euroviisukarsintoihin osallistua. Vai. Että tää on valitettava totuus. Vai mitä mieltä sunkkaa? Ei taita suutakaan löytyy pöytälaatikosta valmista voittajasta. No, eipä kai, mutta tuossa aikaisemmin, kun kuunneltiin Venäjän Euroviisukarsinnossa niukasti rannalle jäänyttä sävelmää, niin tämä seuraava hävisi vielä niukemmin voittajalle, eli asialla on pari vuoden takainen Miss Pietari Galina Gutsova, ja aihe lienee meille suomalaisille tuttuakin tutumpi, kun tälläkin reissulla tämä avustajakaartti on jo ennättänyt tekemään tuttavuutta vedellä lantratun kaljanlitkun tai rapakaljan, eli Kaljetskan kanssa. Ja Ollilla taitaa olla sitä Kaljetskaa tälläkin hetkellä mukissa. Ei, tätä kotimaista. No, en tiedä. Suomalaiset leijonan kolmosta, eli kuninkaiden juomaa. Sitä en tiedä. Yleensä Kaljetskaa tilaavat turistit ja nimenomaan suomalaiset turistit, jotka juovat mienopaa olutta, joka yleensä maistuu Venäjällä vain naisille ja aivan nuorimmille räkänokille ja rälläjille. Tai sitten jo pahoin alkoholisoituneille rapajuopoille, joihin nyt ainakin Arska ja Olli voidaan huoletta lukea. Tässä kuitenkin hilpeä tarina kaljan eli Kaljetskan kiroista, eli mitä kaikkea kunnon känni voi ihmisellä teettää, tai se hirvittävä kaljapöhnä, kun pää paukkuu kuin popcornin pannu. Galina Gutsova ja Kaljetska. Siis no jotain tasoa luulis sentään löytyvän. Oletteko te nyt kiinni kehen tahansa tyttöihmiseen? Mikä tääkin nyt mahtaa niinku sukupuoleltaan viime kädessä olla? Varmaankin neutri. Ei, kun Kosa on alan tyttö ja Tjurna ja Kovusta. Hän on aina lutiakki. Do you want more whiskey or koniak? Kaksen rupeaa taas laulamaan, kun se on lipittänyt tätä tikkumia. No, siis no ei. No ihan samalla tavalla kuin junassa, niin myös linja-autossa venäläinen kaivaa esiin kitaran, balalaikan tai italiankan. Ja hetki päästä kaikki laulavat mukana kaivoisaa sävelmää Arolta, jonka melodian on tuuli vienyt mennessään ja kuljettaa. Kaupunkiin, ettei yksinäisen sydämen tarvitse enää surra. Eli kuten arvata saattaa, ainakin tämän yhtiön dösissä ja busseissa tarjolla matkan aikana just sitä samaa Kaljetskaa, mistä tulee ekaksi ihan mieletön pääsärky ja sit vielä se hirveen ripuli. Mutta nämä ihmiset ei ole ihan pienestä tottunut valittaa, että sikäli tämä on kyllä hienoa porukkaa.
Yksi uusista mielenkiintoisista nähtävyyksistä Moskovassa on tämä Vetchkoin kansainvälinen koulu, eli lähinnä diplomaattiperheiden lapsille tarkoitettu opinahjo, missä opetus tapahtuu kuitenkin pääosin venäjäksi. Tietysti myös muita kieliä opiskellaan, aivan erityisesti englantia, koska koulun kahdesta päätoimisesta opettajasta kumpikin tunnustaa avoimesti ihailemansa The Beatles-yhtyettä ja aivan erityisesti John Lennonia. Joten ei ihme, että tervetulias laulunakin Vetchkoin kansainvälisen koulun kuoro Triagena esitti meille Beatles-sävelmän I am the walrus, kukukkachu. Koulun puhetaidon ja ilmaisunopettaja Richard Japkin on kotimaassaan myös suosittu laulaja ja lauluntekijä, joka on levyttänyt omia laulujaan ja viimeksi alkuvuodesta ilmestynyt levy Naljugi Daljem nousi jopa virallisella listalla sijalle 508. Levyn kappaleet ovat kaikki syntyneet Japkinin viime syksyisen Suomen vierailun ja kalareisun aikana, kun hän muutaman suomalaisen ystävänsä kanssa kalasteli Iniön saaristossa. Lauluissani pyrin olemaan aina rehellinen, vaikka me kalastajat niin usein kerrommekin kalajuttuja ja suoranaisia valheita. Siitä johtuen levyn nimikin Naljugi Daljem, valehtelenko vielä lisää, on se, mikä se on. Eli terveisiä vain tuttavilleni Rainerille ja Orlan Rutskoville sinne Suomeen. Naljugi Daljem ja Sveta Trevoje, eli jos uskotte, niin valehtelen vielä lisää. Terveisin Richard. Oh yeah, my name is Tenkan, Arne Tenkan. Ja Radiomafian suora koeläinpuisto-ohjelma alkaa lauantaisin heti kello 18 uutisten jälkeen. Nyt vaan hittapullisen syöksyhampaa takas sortseihin ja lopetat lähtymisen. Sori vaan, mut mä en oo mikään rööriroopi. I like girls. Oh baby, it's our time. It's our time. Tai hän näpäilee niitä kielellään. Kielellään? Kun on hyvin vanha venäläinen tapa. Eli soittaa siis sähköurkuja omalla kielellään vai? Joo, kyllä. Eli tää seuraava kappale on peräisin Natalia Sorokinan uudelta levyltä Kukushka, eli Käen poika. Ja se kertoo pojasta, joka saa tuntea nahoissaan, että kovat kunnit ei tanssi sukkahousut ja jumppatossut jalassa, vaan mieluummin sitten vaikka munasilla ja alasti. Mielenkiintoisena yksityiskohtana kannattaa vielä mainita, että taustayhtyön urkuri Nikita Kolkko opetteli pari vuoden takaisen autoon, että muuden jälkeen soittamaan kielellä Hammond urkuja, joten se on jo aikamoinen suoritus, vai mitä? Haloo sen Antsa tässä, helolta ja halloo. Kyllähän miekin on kiertänyt jo jonkun verran tätä palloa. Milloin hiihtämällä ja milloin jalan. Mut se onko sais pilkkimällä kerraakin kalaan. Kun siellä Pyykäniemes aukasoo radion, niin jo vittu hiljenöö se hiihtostadion. Kun elokkapuista porukat rupijaa rappaamaan ja toisiaan ja vieraitaan milloin tappaamaan. Ja onhan siellä miekin jo välle ollut mukana. Hiihtohaalares heilumasko perää pukama. Ja lauantaishan myös sitä kuunnellaan tykätään. Sen tahisko Anun persiisen paruun lykätään. Kello 18, kun se alkaa, niin mie vilahuttelen Anitaan keskijalkaa. Siihen myökin, kun elukat köyritään. Ja menneiden vuosikymmenten musiikin tahis nöyritään. 10 pistettä ja kultainen mitali koeläinpuisto, kun he antavat arvon hiihtomestari moisto. Vahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee, jee, jee.
meno, tiukka etukeno, herkällä satsilla, rumpusatsilla, jee jee jee. Mahtava meno, tiukka etukeno, herkällä satsilla, rumpusatsilla, jee jee jee. Radio Frido. Siis no, ehkä mä kaikesta huolimatta kuitenkin valitsisin nää piikkarit tai piikkikorkosaatikkaat koko tän Venäjän roodin tärkeimmäksi jutuksi mulle. Ja tietysti myös Samille, koska sekä Sami että se sen nykyinen poikaystävä, tai siis tää kaveri, tää Jani, on joka puolelta etsinyt just tällaisia pitkälaatuisia bootsia, missä on pitkät korot. Eli ne bootsit on niinku lahja sille sun sydämesi mieli tietylle, eli Samille. No jaa, miten se nyt ottaa siis? Ehkä mun sydämeni mielityötty on tietenkin jossain ihan muualla kuin toisen pojan kainalossa. Mut sanotaan, että ehkä mä saan sen opetettua vielä tavoille, kun ajatellaan, että aika kauan mun piti tehdä töitä Eku tai Erkki Kaislankin kanssa, ennen kuin sit tuli sitten upseeri ja herrasmies. Ja vitut, näinä pelkkä tomppeli ja taurusmies. Paluumatkalla samaan bussiin ahtautui myös espanjalainen periaatteellinen ohjelmaryhmä El Mariachi, jonka jäsenet kertoivat myös musisoivansa keskenään ja vieläpä hyvin mielellään. Tarjaan nämä lantioitaan levottomasti edestakaisin rivosti hetkuttelevat herrasmiehet tekivät hyvin syvän ja ilmeisesti myös lähtemättömän vaikutuksen. No kyllä. Vaikka kyseessä olikin vain joukko keikareita ja gigoloita ainakin isännöitsijä mielestä. Kyllä. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helpponakki. Hän kehui mammutti meijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet. Esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisyllä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi, vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Radiomafian koeläinpuisto lauantai-iltaisin suorana lähetyksenä kello 18.20 ja uusinta keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Ei vittu. Ja linja-auton sijasta me jatkamme Viipurista sitten taas junalla takaisin Suomeen, eli Arska ja Anne voi heittää ne jäähyväiset nyt vaikka tässä, koska me jäädään seuraavalla pysäkillä pois. Mitkä perkele jäähyväiset? No teidän jäähyväiset, mitä te haluat. Eks tää vosu on lähinnä niinku sun palkkalista? Anne, ei. Aattelit sä viedä tän Kartsalle ja Kortsujortsulle, eli Jorelle niinku tuliaislahjaksi? Aka pelle menee rohjulik rakastaminen. Sä olet niin hauska. Ara komedia kokkumees. Kyllä, komedia kokkumees. Mut voit kyllä puristaa myös minuakin ja ottaa kiinni kissakäsillä, vaikka mun haara värkeskin on ollut. Hyi helvetti. Olli! Täällä on taas uusi tyttöystävä. No niin, hei. Girlfriend, Anja Rätsis. Vai mikä se sun nimi on? Nyt tullaan just kohta siihen tarkistuspisteelle, missä yksittäinen lasketaan kaikki rajanylityspaikalle aikovat matkustajat, joten siitä me jatkamme junalla. Ja nyt on aika kiittää avusta Ann Rätsiä sekä Kolja Koslovia, jotka toimivat tällä matkalla erityisavustajina. Nyt sieltä muuten näyttäisi joku konepistooli myös kohta hyppäävän kyytiin, joten kerätään he nämä kimpsut ja kampsut ja kompuroidaan sitten myös vastaloukkaan asemalle. Koljan mukaan sinne on alle 10 kilometriä kävelymatka. Radio Frido. No jos nyt ihan pakko olisi valon valintaa kumman kanssa. Niin. Ehkä mä olisin Tarjan valinta. Olisi pitkin. Siinä se nyt taas nähtiin. Siis tyylikkyys vie. Aina voiton vaikka vastaus olisi nuorempi nahka. Tietysti mä olisin joku pyykkipojan pistänyt nenään. Pyykkipojan. Kaksi viikkoa ollaan oltu kohtien päällä, että kyllä se kotelo tuoksuu tänne. Oi, jumala, auta. Niin muuten tuoksuu. Tai toto on niinku nenäs Nadi Döfistä. Siis no se Döfistä taitaa tulla kyllä siellä Toman esiin. Kumpikin köykkisä muurmaskin Marilyn Monroe kiipus koko viime yön. Siellä pojat olivat. Kuka puhdit ihan
turha mulla on ruveta vittuilemaan. Tai jää maksamatta ne matkakorvaukset, kun mulla on se jostain firman kätiskassa täällä kassissa. Näin, on. Näin kun matkaa taitetaan jo kotimaan kamaralla, niin mä itse haluaisin vielä soittaa tai soitattaa ne kaikki Operaatio Barbarossan yhteydessä kuulematta jääneet kappaleet, joista Gavrila Holjeva alias Kari Ahola on tehnyt kerta kaikkiaan upean demomiksin omassa kotistudiossaan. Eli tätä teosta on turha kysellä kaupoista. Tän voi kuulla vain tällä kanavalla ja tällä taajuudella. Näkemiin, kuulemiin ja moi!